aamupäivä. Strike Team Swedenin podcast numero 2, sponsored by Fast luonnollisesti. Ja taas pikkusen introon näitä uusia tuoteuutuuksia, mitä meillä on tullut sinne valikoimaan. B-plussa maustamaton, mitä mieltä? Hyvää mieltä. Kyllä, eikö pidä olla maku? Mitä? Eikö pidä olla maku? No voi sitäkin olla. Mä hyvin paljon pyrin käyttämään maustamattomia silloin, kun siihen on mahdollisuus. Et se niin, tota, kuitenkin aika paljon tulee siis makeutusaineellista tavaraa sisään. Niin tota, ne on, sitä paitsi se kyllästyy välillä siihen makeeseen makuun. Eikä kyllästy. Tota ei. Glutamiiniin. Niin glutamaatti. Glutamaatti. Maustamaton V-plussa siis on tullut. Proteiinismuuttimiksi kaksi uutuusmakua tullut tuossa toukokuussa. Persikka, vadelma, mango, appelsiini. Kumman valitset? Mango meloni. Ei siinä ole mango melonia. No, mango appelsiini. Meloni appelsiini on aivan eri asia. Mutta jos noin noin smoothien miksistä, mä ekan kerran tykkäsin kookosananasyhdistelmästä, kun mä sitä maistuin. Jumalan kautta niin kookos. Niin mä en tiedä, sä et tykkä. Joo, ei pysty. Mutta mä jostain syystä dikkasin siitä. Se oli erittäin hyvä. Mutta otetaan noista mango. Mä otan persikkavarelma ihan periaatteen vuoksi, että mä oon eri maata. Hydrovöyt on myös tota, ollut hirveän suosittu, varsinkin banaani, joka on myös meidän suosikkimaku. Tosin ei mun, koska sä oot vetänyt kaikki pussit sieltä kaapista. Niin sun mansikat jäljellä. Mulle ei jäänyt mitään, mä oon vetänyt smoothia. No, mä oon härskisti kipannut siitä sun noka edestä pois. Täytyy sanoa, pitkästä aikaa hyvä banaanin maku. Ei ole semmoinen ei ole esanssi, superesanssi. Ihan jees voi sanoa. Sitten on tullut tämmöinen toukokuussa, kun 50 grammanen high protein bar, siihen uutuusmaut lakritsa ja mango ananas. Joo. What? Se laku on yllättävän toimiva kuluttaessa, koska se on vaan niinku... What? Mitä? Tämä on ollut siis markkinoilla tämä patukka aikaisemmin. On se aikaisemmin ollut, okay, mutta tuo laku on ollut jo aikaisemmin. Mango ananas. Mä valitsen sen. No pakko olla samaa mieltä sun kanssa. Sä et tykkää lakritsista? Kyllä mä tykkään. Mä sanoin, että se toimii yllättävän hyvin tuossa noissa suklaa-lakritsi-yhdistelmä aika hyvä. Loistava. Herra 80 on kanssa tullut uusia makuja, banaani, vanilja ja persikka, vadelma. Ootko maistanut vielä? Banaani, vanilja. Joo, niin. Joo. Mulla ei muuten ole sitä. Mulla on mustikka vanilja. Vanilja sopii kaikkea. Onko se hyvä? Se banaani on. Mä tykkään banaanista. No, säkin tykkäät banaanista. Niin, ja sun poikas tykkää banaanista. Niin, sekin tykkää ihan, joo. Se. Banaanin näkee jossain. Se syö kuorineen siitä puolesta välistä. No, hänen tyylinsä avata se pöt kyllä. Joo, se yleensä kuin apina sitten keskeltä. Joo, siitä sisään. Mango-ananas. Mä, eikun persikkavarelma on myös herra 80 uutuusmaku. Joo. Jota, tämmöisiä tuotteita löytyy kaikki fast.fi sieltä tuoteluettelon puolelta. Joo, ne löytyy jälleen. Menkää tsekkaamaan sieltä. Mutta uusimmat blogipäivitykset luonnollisesti Uttihan sinne veivaa joka päivä edelleen. Utti on alkanut reenaa meidän kanssa. Hei nyt reisee. Jos haluatte käydä stalkkaan niitä meidän jalkareineja, niin itse asiassa löytyy sieltä Uttoni blogista, koska mehän ei ikinä laita niitä ylös. Me ei edes tiedä, että minusta oli jotenkin hauska tuo eka jalkareini, että tehtiin takareisena ne lukee, mitä me itse asiassa tehdään, koska me tehdään, me ei oikein tiedetä, mitä me ollaan tekemässä ennen ja jälkeen sitä ei muista. Nyt ekaa kertaa niin kuin, sä pystyt niin kuin visuaalisesti hahmottaa, että mitä siellä on tapahtunut. Minusta se oli jotenkin hauskaa, ja minusta ihan voi jatkossa käydä kurkkaan, että se yllättävän niin kuin, se näytti vähän laimelta sille kirjoitettu. No näytti siihen. Joo, niin kuin, siis työmäärä mitään. Vähän sieltä, vaikka se ei sitä itse asiassa ole. Mutta nyt vaan sitten jotkut menee tästä perässä kokeilemaan siellä niitä. Niin, don't try this at home, kamaa. Voi niitä kokeilla, ei se nyt ole varrasta. Voi kokeilla luonnollisesti. Mutta tässä vähän intro ja meillä on tänään täällä ensimmäinen vieras meidän podcastissa, tämmöinen opa. Olli Suominen Tampereelta, Pirkkalasta. Nokialta, Pirkkalasta. Aamupäivää, iltapäivää. Ne, jotka ei tiedä, niin Olli, ja jotka onnettomat ei vielä tiedä, niin Olli voi kertoa vähän, että mikä miehiä. Niin, varmaan tunnetuin siitä, että niin tein pitkän uran funkfoodilla, eli fastilla, tehden siellä käytännössä kaikkea, eli yli 14 vuotta funkfoodilla ja sitä ennen muutama vuosi urheiluravinteiden erikoisliikkeessä, niin se oli reilu 15 vuoden setti lisäravinnealalla tässä maassa. Että se nyt on varmaan se, mistä on viime vuosina ollut eniten tunnettu. Sitten uusia työkuvia on nyt ollut tässä viimeisen vuoden aikana jonkun verran. Viimeisen vuoden aikana, eli VFC:llä
olin syksyn Juuson kanssa ja Masan kanssa puuhasteltiin yksi uusi kuntokeskus Tampereelle, eli VFC Tampella, ja sitten tämän vuoden alkupuolelta ollut tässä Fitfarmilla töissä sitten Jutan ja Jarin kanssa. Sain mahdollisuuden olla tässä. Sä oot tykännyt olla täällä. Tää on hieno talo. Mä tykkään pirusti olla täällä. Täällä on positiivisia ihmisiä suurimmalla osalla urheilutaustaa, niin sen se yleensä tarkoittaa sitä, että on aika hanakoita tekemään ja hyviä uusia ideoita tulee ja muuta. Niin tää on semmoinen positiivinen työympäristö, niin täällähän viihtyy kuka vaan. Saa toteuttaa itseensä työelämässä hyvien tyyppien kanssa, niin se on niinku yllättävän tärkeä sen palkan lisäksi. Se on aika iso asia, joo. Isot tilat teillä täällä. Käytiin tuossa katsomassa. Eka kertaa, jo mä käyn nyt täällä ennen ollut, niin herran jestas, kun tuosta tuli sisään. Kyllä silmiini pisti, että Forsberg Harley on jollakin toiselle kaverille oma vessa. Kyllä. Minkä takia? No, ei mennä siihen. Mitä ne pojat sille tekevät? Ei mennä siihen. Harri. Jonkin verran joudun ottaa kunniaa tuosta, koska on itse liimannut nimikyltit siihen, mutta on niillä jollain muullakin lupa käydä siellä. Ajattelin mennä vääntämään, kun on tortus Harrin vessaan ihan vaan sen takia, että se lukee Harrin niin. Se on sitten Fobba mennä ihmettelemään, että kuka? Stadilaisen pökäle. Joo, täällä aika ollaan siis Fitfarmin toimistolla, me ollaan täällä yhdessä, täällä itse asiassa Olli toimistolla niin näissä yhdessä näistä miljoonasta huoneesta tekemästä tätä. Ja ajateltiin hypättää pikkasen internetin, ennen internettiä sen jälkeen, tästä miten tämä podialan mediat, etenkin Suomessa ja ulkomailla on niin kehittynyt, että silloin kun Ollikin sä oot ollut mukana silloin, kun ei vielä internetti niin vahvasti ollut, olihan se olemassa tietenkin 80-luvulla jo, mutta ei niin vahvasti sillä lajin sisällä, että oli pelkästään paperilehtiä ja tämmöistä, että miten sä katsot sitä aikaa silloin, jos nyt tähän, kun on niin kuin somet kaikki ja ihan älyttömästi. Puhutaan niin kuin ysäristä tavallaan. Niin, puhutaan käytännössä ainakin omalla kohdalla 90-luvun alusta, eli kun se nuori jääkiekkoilijapoika meni joukkueen kanssa ensimmäistä kertaa kuntosalille ja siitä sitten innostui siitä kehorakennuksesta ja rupesi niitä isoja poikia ihmettelemään, niin olihan se ihan täysin lehtien varassa. Ja niin se ehkä tänä päivänä tuntuu hassulta, mutta niin kuin lehdet raportoi aika pitkälti, niin kuin lehtien sisältö oli sitä, että niin kuin ihan samalla lailla kuin nykypäivänä, niin laadukkaita juttuja treenaamisesta, laadukkaita juttuja ravinnosta, mutta se iso osa siitä lehdestä oli aina se, että mitä kisoja on käyty. Tästä mun on pakko sanoa, koska mä en itse pysty oikein ajatella tätä tolleen, mä en ole sitä aikaa ollut lajin parissa, mutta itse asiassa Utti mulle sitä vähän aikaa sitten sanoi, että hän joutui odottaa olympian tuloksia aikoinaan, että oli joku uusi MD tai Flexi tai mistä se ikinä, mä muistan mistä lehdessä sen luki, mutta tyylin kisat on käyty niin kuin puolitoista kuukautta sitten, sitten tulee lehti ja sä pystyt sieltä katsoa tulokset. Kyllä joo. Kisa on ollut niin kuin siis viikkoa sitten jo. Niin ja saati se, että tavallaan niin kuin sittenhän sen jonkun toimittajan mielipide, niin se oli tosi määräävä, koska tänä päivänä siellä on ihmisiä, jotka on paikalla, ne pystyy kertomaan mielipiteensä netissä tavallaan, että mitä siellä on tapahtunut. Mutta siihen aikaan se oli tasan sen toimittajan MD:n tai Flexin tai jonkun muun niin kuin näkemys siitä, että mikä onko joku kunnossa vai ei tai muuta vastaavaa. Että niin kuin, siitä voi olla montaa mieltä, että onko se järkevää, että kaikilla on lupa mielipiteeseen internetissä, mutta ei mennä siihen keskusteluun. mutta se, että onhan se muuttunut, niin kuin just se, että ensinnäkin jos tänä päivänä joku lehti rupeisi raportoimaan vaan SM-kisoista tai vaan olympiasta. Ei pötkisi pitkälle. No ei ihan hirveästi myytä sitä lehteä. Että tavallaan niin kuin lehtien sisältö täytyy olla ihan täysin eri. Mutta onhan ne kuvat ja ne, niin kuin mikä varmasti muistaa, että kyllähän ne, niin kuin ne lehdet siihen aikaan luettiin eri lailla. Sä suurin piirtein osasit ne mainoksetkin ulkoa, koska niitä lehtiä niin kuin pyöritettiin ja luettiin siinä. Jos sama energia käytettiin lehden lukemiseen kuin mitä tänä päivänä käytetään niin kuin internetin selaamiseen, niin siitä voi päätellä, että, sä saatoit jonkun Chris Comierin käsireenin muistaa ulkoa. Just näin. Koska sä olit lukenut sen 124 kertaa. Niin olihan se sillä erilaista. Kirjastoonkin tuli näitä porauslehtiä silloin. Se käytiin hervonas lukemassa. Kun ei himaan tullut, niin sieltä löytyi ja jogurttipurkin kanssa istuttiin siellä ja luettiin. Mä oon missannut niin paljon. Mä en ollut.
niinku ei vitsi, tää kuulostaa niinku tällä, kun mä katsoin sitä niinku ihan eri lailla, kun on tullut niinku tavallaan tähän mukaan vasta niinku hyvin jälkijunassa. Nyt se sitten niinku se olisi hirveän nuori. Me ollaan eri sukupolvi. Niin tota, tavallaan mä en ole ikinä ollut semmoinen, että mä olisin urheilussa fanittanut kauheasti asioita, ollut hirveän kiinnostunut seuraamaan, niin ei mulla tavallaan ikinä ollut semmoista niinku, olisin joskus nuoremman tilalla jotain jääkiekkolehtiä tai muuta, niin en ole ollut ikinä sen tyyppinen. Mutta nyt tietysti kun kehorakennuksesta on kiinnostunut, niin se on niin helppo etsiä sitä tietoa netistä, mutta mä en ole tavallaan joutunut aikoinaan tuota vaihetta eläimiin. Tuntuu hullulta. Mulla oli itsellä vielä se, että kun mä olin Hämeenästä kotosi, niin siellä oli voimamiehiä vaan. Just näin. Eli tavallaan niin kuin, se lähtökohta oli se, että ei ollut niin kuin kehonrakentajia ympärillä. Mutta siitä huolimatta, niin kuin, kyllä mä niin kuin itse rakastuin siihen lajiin niiden lehtien kautta. Joo. Silloin 90-luvun alussa. Ja sitten kun koulut vei mut Lahteen, niin olihan se uskomaton kokemus, koska sitten taas Lahdessa oli hirveä määrä kilpakehonrakentajia. Mm. Ja muistan ikuisesti sen niin kuin ekan kerran, kun mä oon kävellyt Kymi Ykköselle sisään, ja siellä on mies, joka on yhtä pitkä ja leveä tiskin takana, ja sanoo mulle käsipäivää, ja se sen niin kuin forkku näyttää ranskan leivältä. Kun Hokkasen Jussi oli silloin niin kuin huippukunnossa. Aivan. Ja tota noin, niin sanoi päivää, ja mä kysyin, että voisiko tänne tulla reenaamaan, ja Jussi sanoi, että totta kai, ja hän tekee vielä sulle treeniohjelman. Just näin. Niin, tota noin, niin onhan se niin kuin nuori parikymppinen herrasmies ollut siinä niin kuin käytännössä aika kiihottuneessa tilassa. Kyllä tuosta mulla on itselläkin samalla, niin kuin aikoinaan, kun salille ekaa kertaa meni, niin se oli vähän samantyyppinen kokemus, Haeman Sportti ja Jorma Räty vastassa silloin Helsingin Pasilassa. Mutta on kyllä jo totta, ja se... Ehkä sitten se lehtien merkitys aikaisemmin, varsinkin tässä laissa, tuossa automatkalla puhuttiin sitä, kun tämä on niin visuaalinen laji. Kyllä. Niin se on eri kuin joku toinen laji, kun tässähän ne tulee niin silmillä tavallaan niin. Se, että kun tämä on ihan pelkästään niin kuin visuaalinen laji kuitenkin. Niin ja sitten taas nyt kun Mike istuu pöydässä, niin tähän on niin kuin käsittämätöntä se, että miten hienoja kuvia ne otti silloin. Mm. Koska ensinnäkin niin kuin homman nimihän on se, että ne on pitänyt ottaa filmille. Niin ja, joo. Jolloin et sä oot päässyt niinku siinä kuvausten aikana fiksailemaan ja miettimään ja valoja säätää ja muuta touhua, vaan sun on oikeasti täytynyt olla ihan vitun ammattitaitoinen, anteeksi, että sä pystyt niinku ottamaan semmoisen kuvan, mitä sieltä on ne kuvat. Just näin. Ja sitten taas ei niitä ole voinut retusoida ja fiksata niinku hulluuteen asti, kun niitä on lähteen laitettu, kun ei ollut semmoisia vehkeitä. Niin. Niin, siinä mielessä mun mielestä on niinku, mielenkiintoista niin kuin ajatella se, että nyt kun tämän päivän kamerat on niin paljon parempia ja muuta vastaavaa, niin, tietyllä tapaa täytyy antaa arvoa niille 80-luvun, 90-luvun kilpailijoille, koska todennäköisesti ne on ollut vielä hurjemmassa kunnossa kuin mitä ne kuvissa näyttää. Miltä ne näyttää. Niin. Joo, totta. Se on kyllä totta. Et tänä päivänä kumminkin sitten taas, jos mennään siihen, että minkälaisia kuvia Rehelli, Mike tai joku Else tai joku muu, ketä me nyt tunnetaan tässä meidän skenessä pystyy ottaan, ja sitten vielä mitä ne pystyy tekemään niille sitten niin kuin tietokoneella sen jälkeen, niin tavallaan ne on ihan eri sfääreissä kuin 90-luvun alussa ne kuvat. Siellä oli Chris Lundi ja Bill Doppins jo aikanaan podikuvauksen niin kuin tämmöisiä orakkeleita. Kyllä. Orakkeet sitten tuli Per Pernali dominoimaan mustavalkoista salikuvaa isoja karjuja kuvasi hyvin geneerisesti samalla tyylillä aina, mutta... Tänä päivänähän, niin kun, jos katsoo niitä 80-luvun lopun, 90-luvun alun kuvia, niin on ne nyt aika homoeroottisia, koska siellä niin kun painetaan niin kun katepillarit jalassa ja ylipienet farkkusortsit ja pikkasen huivia ja öljyä, niin onhan se niin kun huiman näköistä touhua. Jotenkin mulla tulee tästä yksi kyseinen kuva mieleen. Ei mennä siihen, mutta itse asiassa mä löysin sen kuvaa sitten porossa, että mä lähetin kyseiselle henkilölle sen. Terveisiä vaan henkilöille, jotka on kuvassa. Se on hauska sitten tämä, kun ja nimenomaan haluttiin sun kanssa tulla puhua tästä internetin murroksi tähän lajiin, koska ehkä tämä on se laji, missä se on näkynyt kaikkein voimakkaimmin. Totta kai. Se internetin niin kuin tulo, sen takia totta kai, kun tämä laji on kehittynyt ja levinnyt niin kuin hyvin laajalle. Ja sähän olet ollut itse luomassa tavallaan koko konseptia osaltaan niin kuin silloin aikanaan Funkfoodin kanssa. Et tavallaan niin kuin Lisaravan yrityksestä tehtiin myös, niin kuin, tavallaan se markkinointi tuli mukaan paljon sellaista materiaalia, mitä alettiin niin kuin tuottamaan kuluttajille. Tuli Fast TV tässä on muuta ja alettiin niin kuin tekemään videopätkää sinne. Niin. Sitten internet on mahdollistanut sen, että ne on, niin kuin, on pystytty tekemään. Niin, sehän on lähtenyt silloin 2000 suurin piirtein. Et kun ajattelee, että joskus 98-99, niin...
suurin osa ihmistä vielä ei tiennyt suurin piirtein, että miten sähköposti toimii. Niin kuin, että miten niin kuin joku nettipoksi toimii. Se tuntuu tänä päivänä hassulta, että et sulla oli ehkä työkoneella sähköposti, mutta se, että sulla olisi ollut internetissä oma sähköpostilaatikko, niin et sä ymmärtänyt, että miten semmoinen tehdään. No joo, aivan. Niin. Pakkotoisto, Mike ja pojat aloitti joskus 2000, eikö niin? Joo, 2001 about. Niin. Sitten jos ajatellaan niin kuin semmoisia muita isoja, jotka tänä päivänä on ihan niin kuin normaaleja, niin kuin pakkis on, niin kuin sille meidän tämän päivän 15-18-vuotiaalle, niin se on aina ollut olemassa, eikö niin? Se on totta, joo. Niin, niin, joo, niin. Niin. Niin, tota noin, niin. Sitten joku Facebook, joo, perustettu, oliko se 2004, rantautunut Suomeen 2007. Niin. Niin ei siitä ole kuin 6-7 vuotta siitä, että se on niin kuin ollut näin iso, mitä se on tänä päivänä. Totta. YouTube 2005, niin se silloin Fastillä, se tilanne silloin 2005-2006 oli siinä mielessä merkittävä, että meillä oli hyvä porukka, jotka halusi lähteä viemään asioita eteenpäin, ja siitä syntyi Fast Space, joo, joka on niin kuin tänäkin päivänä toiminnassa oleva treenipäiväkirja softa. Joo. Ja yksi niin kuin iso asia, mikä on muuttunut mun mielestä, on se, että silloin niin kuin nähtiin kauhea vaivaa, että se näytti siltä, että me ollaan itse koodattu se. Niin joo. Joo. Eikö niin? Eli se piti olla niin kuin sen näköinen, että niin kuin Fastin pojat on itse koodannut. Joo. Kun tänä päivänä sitten taas se on ihan normaalia ja hyväksyttävää, että sä rakennat sen jonkun muun softan päälle. Eikö niin? Semmoinen asia on esimerkiksi muuttunut hirveästi. Sitten tuli Fast TV, joka on tänä päivänä, se toimii YouTubessa. Joo. Mutta kun YouTube oli alkanut 2005, niin ei se ollut mikään niin kuin normaali asia, että me oltaisiin menty suoraan YouTubeen, vaan totta kai me tehtiin oma niin, joka tänä päivänä tuntuu ihan hassulta. Mutta silloinkin niin kuin Fast TVstä piti tehdä semmoinen, että se näyttää siltä, että me ollaan se itse keksitty. Rakennettu, kyllä. Joo. Vaikka tosiasiassa mehän niin kuin pöllittiin bodybuilding.comista ne kaikki ideat utin ja muiden kanssa. Joo. Ja sitten Fast News tuli verkkolehtenä 2009. Joo. Ja siihen sitten niin kuin pakkotoistoyhteistyö mukaan, niin onhan toi niin kuin ollut siinä mielessä mielenkiintoista ja kivaa tekemistä, että tota noin, niin on siinä ollut Peetteri, Utti, Mentula omana aikakautenaan, niin pakkotoiston kanssa yhdessä me ollaan pystytty pyörittämään siinä parhaimmillaan semmoista 500 000 ihmistä viikossa. Kyllä. Ja tota noin, niin se oli hauskaa silloin, kun Jarin kanssa oltiin aktiivisimmillaan ja kierrettiin eniten asioita, niin kun mä olin kumminkin päivätöissä niin kuin markkinointikautta johtajana tai toimitusjohtajana Funkfoodilla, niin tosi tavallaan tavalliset ihmiset tuli kertoon, että he lukee ja seuraa meidän juttuja. Se on jännä. Niin. Joo. Ja sitten kun sä katsoit niitä kävijämääriä, niitä määriä, mitä me tavallaan saatiin sinne, niin onhan se nyt ihan oleellinen. Niin näinhän se on, jos siellä on 500 000 ihmistä, niin kyllähän siinä niin kuin tavallaan on tavallisia ihmisiä aika paljon. On. Ettei ne ole kaikki bodyperttejä, eikö niin? Ei, ja niitä kiinnostaa niin selkeästi. Ja se oli niin kuin, se oli niin kuin semmoinen hauska juttu, että et, tota, no, niin kuinka laajasti kumminkin sitten seurataan, joo, netin välityksellä, kun se on helppoa. Ja tota, mun mielestä niin kun oikeat ihmiset on taas ollut ne tota noin, jotka tässä on ratkaissut. Eli siinä samaan aikaan Mike ja Nyyssölä teki omia juttujaan, kun me tehtiin Fastin mediaa. Ja sitten niin kun just siitä on kyse, että useampi ihminen tekee. Omilla tahoillaan juttuja, niin silloin se on mahdollista. Sitten meillä oli siinä kohtaa sellaisia henkilöitä, niin kuin Kaisa Jaakkola tai Utti Hietala, jolla on ihan hirveä energia, ja sitten se tietotaso, tietotaito oli sillä tasolla. Ja mun mielestä se oleellinen juttu oli siinä se, että näillä, esimerkiksi näillä kahdella plus niillä muilla ihmisillä, jotka oli siinä mukana, oli se, että oli kauhea halu oppia, ja sitten vielä halu jakaa sitä oppia. Joo, kyllä. Ja nyt jos me mennään Peetteriin, niin sitten taas Peetterillä ei ollut 2009 vuonna vielä halua jakaa. Ei ollut hirveästi. No, sieltä on pitkä niin, sä olit sillä lailla, nyt sä väitit, että sä oot jotain eri sukupolvea kuin minä ja Mike, mutta sähän olit just tätä meidän sukupolvea, niin, että tiedätkö, niin kun mennään salille, pannaan ovi kiinni ja tehdään salaa. Kyllä. Jos keksitään joku juttu, millä etureiden kasvaa, niin ei kerrota muille. Joo, mä myönnän tämän täysin, ja sitten se on myös kisaamisen liittyy sen, että en halunnut eikä oikein uskaltanutkaan olla. Se tuntui aluksi tosi vastenmieliseltä olla esillä. Halusi vaan sit päästä kovaan kuntoon, mennä lavalle ja sen jälkeen haihtua takaisin sinne kellariin
hankkimaan seuraavaksi kerraksi vielä kovemman kunnon. Ja mä muistan, että 2008 taisi olla Fitness Expoilla, kun ekan kerran joutui silleen, 7 kisassa 8 oli siellä niin kuin töissä. Joo. Se tuntui tosi oudolta ja kummalta, ja mä en ollut yhtään sinut sen asian kanssa, muistaakseni 2 päivän jälkeen, niin miten sun, juttelinko mä sulle siitä, mä sanoin, se ei ollut kiva. Mä ahdistuin vähän siitä, kun ihmiset tulee juttelemaan, kun en mä ole tottunut semmoiseen. Sitten pikkuhiljaa alkoi ymmärtää sitä, että se tavallaan okay, se kuuluu siihen hommaan, ja se pitää tehdä, koska niitä ihmisiä kiinnostaa, ne saa siitä jotain. Ja sinne meni aikansa, kun sitä oppi ymmärtää sen, tai oppi myös tykkäämään siitä. Ja nythän se on oikeasti hauskaa, kun sä ymmärrät sen, että jollekin ihmiselle se, että sä minuutin juttelet sen kanssa, niin se pikkupoika voi muistaa sen oikeasti tosi kauan. Kyllä. Niin siitä tulee ehkä semmoinen jopa antamisen halu siihen asiaan tavallaan, että ottaa sen ihan eri kantilta kuin siltä, että joku vähän niin kuin tungettelee mun treeneihin, tai kun se oli iso osa omaa elämää silloin jo, niin tuli ehkä vähän semmoinen tungettelä valo siitä, ja nyt se on niin kuin ihan päinvastoin, kun mä en lähtökohtaisesti en ole hirveän semmoinen vieraali ihmisellä kauhean sosiaalinen ollut. Että kestää hyvin kauan tutustua ihmisiä aina, ja mä oon enemmän semmoinen vähän sulkeutuneempi tyyppi ollut, niin sen on oppinut niin kuin 2008 tähän päivään, että se on ollut niin kuin hirveä transformaatio. Nythän tästä nauttii ihan hemmetisti, kun saa tehdä niin kuin esimerkiksi Miken kanssa näitä juttuja, ja niin kuin, kun sinne enemmän tuntuu silleen, että se ei ole markkinointia varsin, vaan ihan aidosti halutaan tehdä niitä sen takia, kun ihmiset tykkää niin kuin katsoa niitä. Joo, ja ne jää ihmisille mieleen. Ne jää se on mieleen. Tavallaan, jos ajattelee itse, niin kuin sanoin, 90-luvun puolen välin aikaan, kun itse oli Lahdessa, meni sinne. Siellä oli semmoisia ihmisiä, kenen kanssa mä oon tänä päivänä ystävä, niin kuin Koutojen Samuli tai joku muu, just mutta näin. Se, että Samuli otti siihen ja oli sun kaveria ja reenas sun kanssa yhdessä, niin mä muistan ne ekat jalkareenit niin kuin edelleen, kuinka hienoja ja muita juttuja ne oli. Silloin tai se, että Savolaisen Make vieraili siellä silloin tällöin niin kuin KP:llä reenaamassa, niin mä muistan edelleen sen, niin kuin sen kun nuorena kölvinä saa seistä siinä 5-10 metriä ihmettelemässä sitä, kun joku ryskyttää monella 100 eurolla kulmasoutua Smithissä, niin sä kuulet sen paukkeen edelleen omissa korvissasi, niin ne on semmoisia juttuja, jotka vaan niin kuin on ihan äärettömän tärkeitä. Ne on tosi tärkeitä, ja se on niin kuin sen takia huomaa, että itse siitä saa semmoista nykyään nautintoa, just sen takia, jos pystyy tarjoamaan jollekin, varsinkin oli nuoremmille kavereille, niin jonkunnäköisiä elämyksiä, siitä tulee itselle tosi hyvä mieli. Ja toinen on tietysti tämmöistä, että me on paljon tullut viestiä just jolta aikuisilta ihmisiltä, että on tyyliin innostunut reenaamaan näiden ansiosta, ja se yksikin viesti, mikälle sen näytinkin tuossa, niin oli joku laittanut sen, että elämänlaatu parantunut, hänellä on paljon parempaa perhe-elämää, kiva viettää aikaa poikansa kanssa, että kun paino on tippunut 15-16 kiloa pois, niin koko se tavallaan se elämänhallinta, elämänlaatu on paljon parempaa, niin kyllähän on semmoisia niin viestejä, mitkä itse saa niin kuin sisältäpäin alkaa hymyilyttää, että jos on pystynyt noinkin vähällä tavallaan vaivalla tai vähällä työllä, niin jollekin tarjoaa niin kuin kivoja hetkiä tai kivoja elämyksiä, niin se on tietysti mielessä tosi, tosi palkitsevaa. No ja nyt tämä internet sen mahdollistaa. Tämähän sen tekee. Niin. Joo. Et aikaisemminhan oli harvassa ne hetki, kun sanoi, kun on just tämmöiset, jos sä meit jonnekin salille ja se niin kuin tapahtuu vaan siellä, mutta nyt sä pystyt yhdellä iskulla ikään kuin tarjoamaan tätä useammalle henkilölle samalla kertaa. Kyllä. Mutta tolleen se on aina, tietysti se on vaan se yksi kerta, jos sanoit, että vaikka Hokkasen salille mennyt ja katsoi ihan ja toinen läppäsee olkapäällä, että tervetuloa. Niin. Kyllä. Mutta se on totta, että internet mahdollistaa sen, että se on niin kuin kertalaakista voi sitten satoja tai tuhansia ihmisiä. Niin. Sitten se on semmoinen, mikä aikaisemmin ei ollut mahdollista, käytössä mahdotonta yksilön niin kuin nousta. Se pelkästään se kärki oli Podilehdissä ja isommissa julkaisuissa oli esillä, mutta tavallisen treenaavan pullia se oli käytännössä vähän niin kuin mahdoton nousta esille millään tapaa, mutta nykyään blogit ja Facebookit ja muut mahdollistaa ihan kenen tahansa tulla esillä lajin parissa, jos on nyt pätevä ja kiinnostava ihminen, mutta aikaisemmin se oli täysin mahdoton, että millä sä niin kuin nouset joku UTin tasoinen tyyppi vaikka, niin tämmöiseen suosioon ilman internettiä, jos ei lehdetkään tue sua, niin siinä on hirveä ero siitä, että niin kuin aikanaan siellä oli mestareita lehdessä ja loput sitten täysin niin kuin pimenossa, että ei kolmasta eteenpäin ketään muistettu missään. Eli silloin se oli tavallaan te merittien varassa ilmeisesti, että kuin suosittu sä oot silloin, että jos sä oot voittanut, sä oot hyvä kehonrakentaja ja sä pääset esille. Niin nykyään se voi onnistua ihan tavallaan toista kautta, sä et ole välttämättä käynyt kilpailemaan edes kertaakaan. Kyllä. Niin ihmiset tavallaan tietää ja tiedostaa sut ja saattaa jopa jossain päässä vaikuttaa sit kisaamiseenkin.
tiedäks ihan tuomareita ja tämmöisiä, jos sä oot ollut jo esillä vahvasti ennen, no, kun sä tuut lavalle, niin siinä pystyy tavallaan myös tuommoista vaikutusta saamaan, mutta se on tosissaan hauska, että internet on mahdollisesti tuonne, että ihmiset tulee lajin parista esille ilman, niillä ei ole vielä välttämättä minkäännäköistä niin kuin kisasuoritutta tai niillä ei ole vielä mitään ikään kuin näyttöjä ollenkaan, muuta kuin se blogi tai joku vastaava. Niin, ainoat oli jotkut tämmöiset muuttumiskilpailut sitten. Niin, joo. Niin kuin Pakkis Openi. Pakkis Openi. Muistatko, kuka muisti ensimmäisen? Kuka se voitti muuten? Eikö se ollut Sarviluoma? No Jani Sarviluoma, joo, joka sitten on tuota raskaassa pudannutkin. Niin. Joo, hän voitti muuten joo. Voitko tuosta Openi aikanaan? Siis Jani Sarviluoma, se hän kisasi vielä viime. Joo. Meillä oli se skaba, okay. Että piti postittaa kuva lähtökuntoa päivän lehden kanssa ja sitten oliko se monta kuukautta se aikaa? Oliko kolme periaan? Joo, ja piti tehdä muutos, mahdollisimman iso muutos, ei välttämättä lihasmassaa eikä kiristymistä, vaan ihan mikä on suuri muutos tehdä, että siellä oli pirusti laihduttajia, ei niinkään lihasmassaa kasvattavia tyyppejä. Sarviluoma teki silloin melkoisen, että se oli, oliko muistaakseni pistänyt kaikki värit ja öljyt ja kaikki joo, siihen loppukuviin, että se oli viimeisen päivän. Tosissaan. Se oli insinööri Sarviluoma, mutta niin, se oli huikea se muutos, olisi hauska kaivaa ne kuvat, kyllähän ne löytyy. Kyllä ne varmaan mulla jossakin on, niin täytyy kaivaa ja pistää, jos mä löydän niin tuonne tähän Petteri Ketjuun sitten, mistä podcastikin löytyy, niin koitan siihen löytää. Mitä aikaa tämä oli? Milloin se tehtiin? On sitä useampi vuosi jo. Se on ollut varmaan ihan 2000-luvun alkua se ensimmäinen pakki soppeni. Mutta kyllähän niin jos lähdetään, niin mun mielestä internet on pelastanut kehorakennuksen. Eli ei se olisi tämän kokoinen business ilman niin internettiä. Ja jos ei se business olisi kasvanut, niin sehän olisi käytännössä näivettynyt. Joo. Se on niin se tilanne. Et jos ajatellaan, niin Mr. Olympian palkintorahat 90 niin 200 000. Niin. 2325 000, eli tavallaan ihan inflaation mukainen. Ei ole kelkas pysynyt mukana, kun vertaa muihin ammattilaisiin. Niin, se on ollut niin kuin siinä kohtaa ihan inflaation mukainen, mutta sitten nyt jos katsoo, niin 710 000. Niin, eli tavallaan niin kuin se, että kun internet on tullut bisneksenä mukaan, niin se onkin yhtäkkiä niin kuin kaksinkertaistunut yli 10 vuodessa. Eli plus sitten se, että pojilla on aika huikeita endorsement-diilejä, että niin kuin oikeasti kehorakennuksesta on tullut business. Joo. Ja sitten samaan aikaan mun mielestä niin omalla tavallaan internet ja nämä sosiaalinen media, niin ne on luonut ihan uusia lajeja. Eli niin kuin bikini fitness, tietyllä tapaa body fitness, niin en usko, että ne olisi tuolla tasolla, jos ei tämä meidän sosiaalinen media olisi kehittynyt tällä tavalla. Ei varmasti olisi. Niin. Ja se on hauska, että kun kehonrakennushan, jos puhutaan ihan kehonrakennuksesta ja lähtökohdasta, se on sellainen hyvin. Se on aika erikoista touhua ja se ei välttämättä ole aikaisemmin ainakaan tavoittanut hirveästi niin kuin ihmisiä muuta kuin sitä ryhmää, joka sen lajin päälle ymmärtää ja haluaa. Niin tuntuu, että jopa se kehonrakennus on nykyään vähän hyväksyttävämpää ja kiinnostaa enemmän ihmisiä sen mukana, kun se koko genre, tavallaan tuo fitness-genre on levinnyt. Totta kai. Enää ne tavallaan ne lihasmöykyt ei olekaan enää välttämättä niin pelottavia. Ei. Ja sitten kun sieltä on tullut yksilöitä esille, minkä internet on mahdollisesti noustunut persoonia esille, ne on ihan hyviä tyyppejä loppujen lopuksi, ihan mielenkiintoisia tyyppejä, niin tavallaan pystyy pikkasen kurkaamaan lihasten taakse, koska helposti tuommoiset ihmiset arvioitte aina sitten sen ulkomuodon perusteella, mutta se on, niin kuin, se on tosissaan, kun se on niin, kuin niin laille levinnyt tämä koko fitness-boomi nyt, niin siellä on onhan se niin kuin huimaa, niin kuin sanoit, että Utti joutuu odottamaan olympian tuloksia. Joo, niin. Nyt sä voit kävellä iPhonein kanssa aamulenkillä ja katsella Mr. Olympiaa suorana. Streamina, niin, thanks to bodybuilding.com. Joka on muuten järkyttävä installaatio kyllä sitten se, että niiden varastokin on melkoisen kokoinen. No, se on hirveä. Sekin on tullut ihan vaan sillä, että ne on ruvennut striimaamaan niitä kisoja. Niiden liikevaihto, jos nyt muistan oikein, niin on joku 420 miljoonaa euroa. Bodybuilding.com. Joo, eli kyllähän ne pojat on niin kuin osunut niin sanotusti oikeaan suoneen. No on kyllä joo. Niin, onko se vielä yksityisomistajana, tiedätkö? En tiedä. Joo. Ei kuulosta siihen. Ei kuulosta. Mä ajattelin, että tommosia summia aletaan puhua, niin se on todennäköisesti. Niin. Että on niin kuin. Mutta näin mä muistasin. Mä, siis jostain nyt vaan heitän, että se on yli 400 miljoonaa. Että joo. Yksi mihin on radikaalisti varmasti vaikuttanut toi internetin tuleminen, mikä liippaa nyt Ollin työtä suoraan. Eli miten oli valmentaminen?
silloin, kun ennen tämä somet ja nämä internet yleistyi tässä lajin sisällä, millä niin kuin, oliko se puhelin kouraa soittamaan, että voitko valmentaa mua, joka asuu toisella puolella maata, ruokavalioiden välittäminen, miten se... Postissa, paperipostit. Niin, muistatko sä yhtään, koska mä... Oliko se paikallista valmentamista pelkästään vaan, että salilta joku jeesaa jotakin ja lähtee sitä kautta rakentamaan, niin kuin esimerkiksi Jari nyt varmaan aloitti aika ajoissa valmentaminen. Joo, siis käytännössähän se meni niin, että kavereiden kautta sä, niin kuin aina oli se yksi iso poika, joka aina neuvoi siellä muita siellä salilla. Ja sitten totta kai oli nämä niin kuin kurut jo siihen aikaan. Eli tavallaan niin kuin, kun Jari on kilpailu ekan kerran, niin Jari ajeli kerran kuussa Helsinkiin tapaan Matti Halosta. Just näin. Että eihän se niin kuin, ei valmentaminen itsessään ole hirveästi niin kuin muuttunut. Niin kuin samanlaista toimintaa se on edelleen. Eli kerran kuussa katsotaan, miltä sä näytät ja sitten tehdään mahdolliset muutokset. Mutta toki se, että tänä päivänä sun on mahdollista ostaa sitä valmennusta vaikka jenkeistä ja periaatteessa se on niin kuin mahdollista toteuttaa, niin onhan se siinä mielessä niin kuin muuttunut paljon. Oh. Mutta käytännössä se meni niin, että yleensä sulla oli siinä kaupungissa, missä sä asuit, niin oli joku Hakalan Jussi tai Halosen Matti tai kuka nyt sitten olikin, toimi niin sanotusti valmennuttajana, mutta tiedä kuinka ne ammattimaista se valmennus niin, oli tavallaan, että se oli enemmänkin semmoista niin kuin mutua. Ja tavallaan kun näin on tehty, niin näin se varmaan menee. Kokemuksella valmennettiin niin, silloin omilla kokemuksilla. Mutta jos mä nyt ajattelen esimerkiksi niitä 2000-luvun alun papereita, mitä on itsekin säilynyt, missä on niitä loppuviimeistelyitä ja tyhjennyksiä ja tankkauksia, niin eihän ne nyt oikeasti hirveästi ole muuttunut. No mihinkä ne muuttuu? Niin, sama biologiahan se edelleen. Niin, ei se niin kuin sinänsä, kun se solu tyhjennetään ja sitten se täytetään. Niin. Ja sitten koitetaan saada siitä ihon alta se neste pois. Joo. Niin ei se niin kuin siitä hirveästi muutu. Ei. Mutta toki siellä on niin kuin semmosia juttuja, mitkä tänä päivänä on ihan no-no, eli tavallaan niin kuin ei vaan ole silloin ymmärretty. Joo. Ja sitten siinä on just se, että kun keho toimii eri ihmisillä niin eri lailla, joo, niin se, että joku on syönyt jotain tiettyä kivennäisainetta, joo, niin sen kroppa vaan on ollut semmoinen, että se ei ole reagoinut siihen mitenkään. Ja sitten on tullut seuraava, joka on kopioinut ne ohjeet ja kerännyt viimeisenä yönä 1,5 litraa nestettä ja sitten ihmetellään, että mikä tässä nyt on. Joo. Mutta kyllähän niin kuin varmasti tietoa on enemmän, mutta silloin on ollut jo taitoa. Nykyään tuo internetin valmennuksessa ja tiedon välitys on huomattavasti, että sä pystyt käydä katsomaan, sä pystyt käydä katsomaan lääketieteellisiä julkaisuja noista asioista ja muiden valmentajien mietteitä, ajatuksia ja kokeilla enemmän niitä niin silmänräpäyksessä. Silloin se oli varmaan aika paljon sitä, että sä oot itse kisannut ja kokeillut jotain juttuja, nämä toimii sulla ja sitten niitä samoja juttuja sovelletaan muihin. Mutta kyllähän niin valmennus tästä miettii nyt internetin, mä tein Olli, että jäävi sanomaan näistä, mutta kyllähän internet myös on sen lievi ilmiö tehnyt valmennuksen, että tuolla on ihan hirveästi jos jonkin sortista yrittäjää nykyään. Että teillä on ammattitaitoinen valmennustalo ja niin kuin se työ, mitä teette, niin on hyvä, mutta sitten tuolla on tavallaan ihmisiä, jotka on huomannut, että tuolta ehkä saisi sitä tavallaan tuloa semihelpolla ja sä alat käytännössä valmentajaksi ilman mitään hirveätä kompetenssia siihen hommaan. Sä oot vaan hyvin, ehkä se ulkoasu, nettisivut, kaikki luodaan noin siihen, kun se asiakaskunta on nykyään niin laaja ja se on vähän niin kuin jopa muoti-ilmiö silleen, että on valmennusta, jopa ihan normaali saliharrastajallakin. Niin se on tavallaan ollut niin kuin hyvin helppo sitten hakeutua myös niin kuin vähän semmoisten epäammattitaidottomien ihmisten tällä alalla. Kyllä joo, ja tietysti urheilijoiden valmentaminen ja tavallaan personal training, ne on niin kuin kaksi ihan eri asiaa. Joo. Et siinä mielessä me ollaan tietyllä tapaa erikoinen talo, että meillä on molempia. Toki ne kulkee käsi kädessä ja muuta vastaavaa, mutta onhan ne niin kuin kaksi ihan eri asiaa viedä ihmistä huippukuntoon ja laihduttaa. Mutta siinä mielessä, että niin kuin, jos puhutaan nettivalmennuksesta, ja niin kuin varmaan tämä nyt kuulostaa kaupalliselta, mutta mä oon niin kuin itse sitä mieltä, että kumminkin meidän
Fitfarmin talossa, niin se tehdään siinä mielessä fiksusti, että se kuulostaa siltä, että me tehdään sama ohjelma tuhansille ihmisille. Ja näinhän se lopulta on. Mutta sitten jos me mietitään sitä, että miten joku superdietti rakentuu, niin sä kumminkin valitset sieltä sun oman painon mukaan, sun omien tavoitteiden mukaan, sen mukaan, että onko se lihaton, kalaton, mitä se on se sun ruokavalio, ja sitten samat jutut tavallaan treeniohjelmissa. Eli siellä on kumminkin niin kuin hirveä määrä niitä mahdollisuuksia, että niin kuin, en tiedä, nopeasti laskettuna varmaan sulla on 50 erilaista mahdollisuutta valita, kun sä vaan teet eri valintoja eri kohdassa. Kyllä. Niin, siinä mielessä mä voin niin kuin meidän tarjoamaa palvelua kumminkin niin kuin vaikka se on massavalmennus, niin silti se räätälöidään sinulle, kun sä teet ne valinnat, kun sitten taas se, että postitettaisiin vaan yhtä ohjelmaa. Kyllä. Ja se on tottahan toi myös, että vaikka sä tekisit ihan täysin räätälöidyn valmennuksen yhdelle ihmiselle, teet sen toiselle ja teet kolmannelle, niin loppujen lopuksi ne eroaa kohtuu vähän toisistaan. Siellä on tiettyjä nyansseja, mitkä eroaa, mutta ei se ole niin, että sulla on 100 valmennettavaa ja siellä on 100 niin kuin täysin katolleen käännettyä niin kuin vaikka ruokavalio-ohjelmaa tai treeniohjelmaa. No. Kyllähän ne toimivat perusteet noissa on hyvin pitkällä aina niin kuin samoja. Ja sitten siellä on sitä yksilötason hienosäätöä, että tavallaan kun syytetään usein siitä, että tulee niin kuin vähän samantyylistä ohjelmaa, mutta niin kuin sehän on päivän selvä. Niin mä näen sen tavallaan sillä, että jos ajatellaan että jos nettivalmennus on semmoinen niin kuin tavallaan Toyota Corolla, niin miten sitten niin kuin se PT-valmennus eroaa siitä nettivalmennuksesta, niin mun mielestä se on vähän niin kuin, että jos sä ostat urheiluauton, hienon urheiluauton, niin eihän niitä osia ole käsin tehty, no ei. Vaan koneellahan ne tehdään ne osat. Kyllä. Mutta sitten se on sama tässä PT-valmennuksessa, että se kootaan käsin. Niin. Eli sulla on siellä se kokemus sillä PT:llä, sillä valmentajalla, mitä se valmentaa, mitä se tekee, tämän tyyppinen ihminen tulee, sillä on tämän tyyppinen näköinen, onko mesomorfi vai mikä smurfi nyt onkin, niin, miltä se näyttää, pudotellaanko painoa, mitä tehdään, niin tavallaan sulla on niitä palikoita, sulla on ne sen huippu-urheiluauton osaset on siinä pöydällä, ja sit sä kokoot käsin niistä sen huippu-urheiluauton, eli sen PT-valmennuksen. Niin siinä on mun mielestä se ero, että se Toyota Corolla tulee sieltä linjalta ja sä saat sen sillä 59 euroa kuussa, mutta sitten jos sä panostat vähän enemmän, niin sitten sä pääset sen Ferrari-rattiin. Niin. Ei se sen kummempaa, että ei kannata pyörää keksiä jälleen kerran uudestaan. Ei, se näet ihan asiat niin kuin vaan turhan hankalaksi sitten vaan sen takia, että ne näyttäisi jotenkin, tiedäksä, että ne on ikään kuin työlästi tehty justiin sua varten, vaikka niin kuin sanoin, ne toimivat osat on niin kuin ja mun mielestä, olemassa siellä jo. Mun mielestä menee just niin, tämä oli hauska juttu, mihin mä puutun sen verran, kun te sanoitte alussa, että kun Utti on kirjoittanut nyt sen teidän jalkareenin, tiedätkö, siihen paperille, niin sä tunteet itsekin, että no eihän toi näytä kummoselta. Niin. Kun siinä on just se, että se on ihan sama, kuka sen ohjelman on tehnyt, vaan se, että miten sä sen toteutat. Tämä on niinku sitä perustavaa laatua oleva niinku ongelma usein näissä, että jos sanotaan, että ohjelma ei toimi. Kun se on käytännössä nyt, okei, onhan ohjelmia, mitkä on ihan jäätävä huonoja, mutta kyllä valtaosa ohjelmista toimii, kun ne osataan toteuttaa oikein. Se on ihan sama, että otat sieltä skaalan ääripäästä ne ohjelmat. Ne vaan vaatii sen kyvyn ja ymmärryksen toteuttaa niitä oikein. Kyllä. Se käytännön tekeminen ratkaisee aina sen ohjelman toimivuuden. Mutta se on monesti on just tämä, että valmentajatkin osa noista niin vaihtaa ohjelmaa vaan sen takia, että se asiakas kokisi saavansa lisäarvoa siitä. Niin, tai siinä lukee siinä paketissa, että sulle kuuluu 3 ohjelmaa vuoteen, niin sitten sä kirjoitat sen 3 ohjelmaa. Vaan sen takia, se on siinä. Joo. Niin. Vaikka todellisuudessa saattaisi mennä paremmin niin, että noudattaisiin sitä yhtä vähän pidemmälle ja muokattaisiin ehkä pikku muutoksella, mentäisiin niin eteenpäin sen ohjelman raameissa. Mutta joo, tämä on ihan totta kyllä. Niin siis mun mielestä, niin kun jos lähdetään semmoista perustason kuntosaliharjoittelijasta, niin siihen menee vähintään vuosi, että se rupeaa hermottaa niitä lihaksiaan oikein. Joo. Eli tavallaan se, että sä rupeat ymmärtämään sen, että sä voit tehdä etureisiojennusta 35 kilolla, niin sun ei tarvitse käyttää yhtään enempää painoa. Se on aika lyhyt aika, jos noin välillä tuntuu itsellä, että on edelleen semmoista, että se on opettelua koko ajan. Niin, mutta vähintään vuosi. Niin, mutta vähintään olisi tarkoittanut, että niinku itsekin tekee jatkuvasti löydöksiä omissa reeneissään sillä tavalla löydöksiä, että sä opit treenaamaan. Valitettavasti nyt, jos mennään tähän päivän aiheeseen, niin noi on just niitä asioita, mitkä on sitten taas sen kuvan ja internetin välityksellä kumminkin vaikea
saada vietyä sille, sille, tota noin, sille katsojalle. Kyllä. Ja varsinkin jos me ajatellaan, että tota noin, Olli 15-16-vuotiaana niin tota noin, niin, ja sillä tota noin, taustalla, että sä tuut vahva mies kaupungista, missä ei ollut millään muuta merkitystä kuin sillä, että paljon sä penkkaat ja paljon sä vedät maasta, niin, tota noin, niin olihan se semmoista voimailua se koko treenaaminen. On, joo, joo. Mutta sitähän se on vähän joka paikassa Suomessa, kun täällä on niin vahva se kulttuuri ollut tuohon noin, että jos naurataan, niin sitten jos lihakset ei ole rakennettu isolla raudalla, ne on vähän niin kuin ansaitsematonta lihasta. Niin. Tiedätkö sä, että ne on niin kuin väärin tehty ja väärin rakennettuja lihaksia silloin. Mulla on roppa täys niitä, mutta niin kuin, tätä tää on. Miten se toi kilpailupuoli tota ennen jälkeen internetin, että kuinka paljon internet on muuttunut esimerkiksi kotimaisia kisoja? Onko katsojaluvut muuttunut, koska nykyään pystyy katsoa melkein paremmin kuvien kautta kilpailut kuin itse paikan päällä takarivistä, niin eikö kilpailu ja treenaaminen periaatteessa on niin kuin yksilölle se on ihan sama asia, että onko se internet, kun sä pullistit sillä, mutta onko se katsojalle muuttunut yhtään mitenkään niin 90-luvulta nykyhetkeen käytännössä sun mielestä ollut? Siinä on tavallaan se, että niin kuin, kun nyt täytyy muistaa, että ne kilpailijat tuo sen yleisön, eikö niin? Eli jos ajatellaan nyt sitä, mä oon itse käynyt, voisiko 96 Fellmanin auditoriossa katsomassa ekoja kisoja Lahdessa, niin siellä oli muutama sata ihmistä. Okay. Ja tota noin, niin kulttuuritalolla oli sama tilanne siihen aikaan, siellä oli varmaan, en minä tiedä, pitäisi KP:ltä kysyä, 500-600 ihmistä, ja siellä oli aina ne samat 500-600 ihmistä. Joo. Ja jos tänä päivänä sanotaan niin kuin kärjistetysti, niin siellä on edelleen ne samat 500-600 ihmistä, jotka on innostuneita siitä lajista ja rakastaa sitä lajia. Mutta sitten siellä on sen lisäksi, niin jos siellä on 100 kilpailijaa, niin siellä on sen 100 kilpailijan äiti, iskä, kummitäti ja tota noin, niin serkun tyttö, eks niin, ja sitten muutama kaveri. Niin siitä se muodostuu se tavallaan se yleisö sinne kisapaikalle ja siitä tulee se fiilis. Joo. Että nythän täällä käy hirveästi väkeä, joka pitääkin paikkaansa, mutta niiden kilpailijoiden kauttahan se tulee. Jos me järjestettäisiin Suomessa, aina välillä kuulee sen idean, että hei, miksei me tuoda kansainvälisiä kisoja Suomeen. Mm. Että tänne pitäisi nyt saada jotkut EM-kisat tai jotkut muut vastaavat. Mutta kun se fakta on vaan se, että sinne tulee sitten se 300-400-500 aktiivista ihmistä. Koska nyt jos siellä on EM-kisat ja siellä kilpailee 8 suomalaista, niin siellä on niiden sukulaiset ja ystävät. Mm. Ja sitten siellä on se innostunut bodyfaniporukka. Mutta sieltä puuttuu sitten ne muiden muutaman sadan ihmisen poppoa. Ja sä oot, Petteri, me ollaan yhdessäkin käyty kansainvälisiä kisoja. Niin eihän siellä ole aina kuin kourallinen ihmisiä. Mä just menisin tulla tähän. Että se on niin kuin, mä muistan eka kerran, kun meni KV-kisoihin kisaamaan. Se oli vähän sellainen yllätys, että okei. Että se on niin kuin, ei nyt koulun liikuntasalissa, mutta kuitenkin vähän sellaisessa rämäisessä elokuvateatterin näköisessä paikassa. Että esimerkiksi Suomen Fitness Expo, niin kuin tietysti 10 kertaa laajemmat, paremmat, hienommin hoidettu, järjestetyt kisat. Ja sitten yleisö on ihan eri lailla. Tuolla muutama uninen uinu siellä katsomassa, nyt puhuttiin MM-kisoista. Joo. Et niin kuin. Mun mielestä oli hauskin tämä ensimmäiset kansainväliset kisat oli naisten tota fitness- ja kehorakennuskisat Turkissa. EM-kilpailut nyt en vuotta muista, kun menin ensimmäisiin kansainvälisiin kisoihin. Ja siellä oli tämmöinen suhteellisen vanha koripallo tota noin, halli ilman ilmastointia. Aivan surkeilla valoilla. Ja tota noin, niin mennään kisapaikalle. Ja tota, meillä on iltapäivällä kisat, mutta me mennään aamupäivällä sinne jo. Ja siellä on naisten kehorakennus. Ja se halli on aivan täynnä niitä turkkilaisia. Ja siellä on ihan hirveä meininki ja huuto. Ja mä menen sitten siihen kansainväliselle alueelle ja katson, että ei perhana, tää on kansainväliset kisat. Että onpa hienoa. Joo. Se oli vaan jännä sitten, kun se naisten kehorakennus loppui. Niin ne kaikki turkkilaiset lähti kotiin. Ja sitten kun siellä alkoi ne fitness-sarjat, niin siellä ei ollut ketään. Että sit se ei ollut enää ihan niin kansainvälistä meininkiä, mutta tota, no, siinä näki pienen kulttuurieron. Joo. Yes. Mutta toi on totta, että se kisa, kun internetin avullahan sä pystyt luomaan niitä ennakkoasetelmia myös kisoihin, mikä näkyy hyvin. Viime syksynähän tämä oli niin kuin esimerkiksi meillä itse kisossa aika selkeä homma ja Killelle terveiset, että aika hyvin niin kuin Killekin sitä omalla toiminnallaan tavallaan loi niitä. Joo. Mä itse yritän pysytä kaukana, mutta sä fleimasit sitä siellä, koska mä en taas oikein, että mä oon niin hermoheikko, että mä sullekin taisin valittaa sitä asetelmaa monet kerrat, että tämä ei ole niin kuin enää kivaa.
Mutta katsojathan sitä tykkäsi. Totta kai. Ja tota, noin, se oli aika sillä erikoinen tilanne, että pitkästä aikaa, niin se oli tavallaan tämän seurasta, että kehonrakennus oli niin kuin suosituin kisa viime niin kuin Lahden tuolla Fitness Expolla. Kyllä. Niin kuin ylivoimaisesti. Ja mun mielestä se oli niin kuin hieno nähdä. Ja sitten kun kisan jälkeen, kun niitä ihmisiä tuli juttelemaan, siellä joku ryhmä oli tullut vuokrannut bussin, joku 28 henkeä. Ja ne oli seurannut näitä meidän tekemiä logeja, tiedätkö, koko tätä hommaa, niin kuin killelogeja, koko tätä asetelmaa. Sitten ne oli lähtenyt isolla porukalla vuokrannut bussia ja lähtenyt niin kuin katsoa niitä kisoja. Joo. Mikä on just seurausta siitä, että sen oltiin pystytty tavallaan luomaan semmoinen, ehkä sitten semmoinen tietty vastakannastelu, semmoinen, mikä kiinnosti ihmisiä hirveästi. Niin eihän tuommoista aikaisemmin, niin se olisi ollut hirmu vaikeaa ainakin sitten niin oman kylän ulkopuolelle. Niin se, jos sä siellä omalla salilla huutelet, niin ei se kauhean kauaksi kuulu. Ei kuulu, joo. Nykyään käydään kisatti, mitä oli jaetaan moneen kertaan niin itse kilpailuja internetissä, että koskien kotimaisia ja myös ulkomaalaisia kilpailuja, vähän sama kuin MMA-puolella, että kyllä niin. Siellä aika sanansäillä käy enemmän ennen kilpailua kilpailun jälkeen. Niin, mutta sehän on se helmi tavallaan siinä, mikä sen tekee. Toki siinä niin kuin on sitten aina ne ikävät puolensa, koska kumminkin niin kuin suurimmalle osalle tämä on harrastus. Niin. Ja sitten taas niin kuin meillä on eri syitä kilpailla. Joo. Eli tavallaan sitten meidän, mä vähän toivoisin semmoista pientä tota noin, niin kiltteyttä siihen, että jos siellä nyt joku ei ole ihan kunnossa siellä lavalla tai jotain muuta, niin me ei ikinä kumminkaan tiedetä, mikä se tarina heidän takanaan on. Se on jotettu, joo. Niin tota, siitä voi olla montaa mieltä, että saako niin kuin SM-kisoihin mennä harrastamaan. Joo. Mutta se, että mun mielestä karsinnoissa voisi olla vähän lempeämpää se internetmaailma, koska siellä voi olla, että joku on pitkän laihdutusprojektinsa jälkeen siellä tota noin, niin, omaa unelmaansa toteuttamassa. Niin. Että et tavallaan jos mä vertaan sitä siihen, että mä muutama vuosi sitten juoksin maratonin, niin aivan, mä en muista. Ja tota noin, niin mä kumminkin jäin tota noin, niin varmaan 2,5 tuntia suurin, ei kun 1,5 tuntia maailman huipuille. Joo. Eikö niin? Joo, aika lailla. Niin ei siellä kumminkaan tuo Pyynikinmäessä kukaan ollut huutamassa, että niin kuin, heittele tomaateella. Niin, että me läski kotiin. Että tota noin, niin tavallaan kyllä niin kuin periaatteessa se kysymys on se, että saako fitness- ja kehorakennuslajeja harrastaa vai ei. Tuo on hyvä kysymys, koska se on niin kuin, mä en ehkä, jos mä en tiedä, kuten hyvä sanoa, mitä ehkä kilpailu on itsestä, varsinkin SM-tasolla, niin ei pidä mennä harrastaa. Mutta se, että voitko se mennä karsintoihin. Jos nämä karsinat on hyvä mahdollisuus niille, jotka haluaa mennä lavalle ja kokeilee, ja tavallaan elää sen, niin kuin sanoin, sen oman unelmansa, että siihen on satsattu paljon, ja se on niin kuin tavallaan niille se huippuhetki, niin antaa mennä vaan. Mutta sitten tavallaan, niin kun kuitenkin puhutaan Suomestaruskisoista, niin ei yleisurheilussa Kalevan kisoissa, ei sinne kukaan lifestyle pituushyppää, me harrastelemme ja hyppää niin kuin 4 metriä miehissä. Ei, kun ei pääse. Kun ei pääse sinne ja muutenkin se ei välttämättä olisi lajin kannalta se hirveän. Kilpaurheiluhan se on. Niin, kun on kuitenkin pitää muistaa se, että siellä ei tota, yhtäkään huono kunto saisi olla sen kilpailu sen takia, että se dissa on itse, joka on vetänyt se kunto. Mutta karsintaa mun mielestä saisi mennä. Todellakin sitä varten karsinta on, että bikinissähän se on jouduttu toteuttaa aika raaalla kädellä, koska siellä on kilpailijamäärät niin kuin aivan hulvattomasti kasvanut. On kyllä käsittämättömän. Joo, että siellä me ollaan niinku kohta varmaan 500 kilpailijaa lähdössä kilpailemaan no, SM:iin. Me ollaan siinä samassa tilanteessa, kun mikä on aika jäätävä, kun meidän huippukilpailijat, jotka Suomessa on pärjännyt, niin lähtee kansainvälisiin kisoihin ja ei pääse eliminaatiosta läpi, niin voin kuvitella, että se tunne on siinä kohtaa niin kuin aika tota noin, niin semmoinen tyhjä. Se on joo. Et, tota noin, niin. Mutta niin kuin sanottua, niin mun mielestä karsinnoissa saa käydä ja tuo on hyvä pointti tuosta huippu-urheilusta, että sitten SM-kisan pitäisi olla huippu-urheilu. Mun mielestä sen pitäisi olla kovatasoiset kisat niin kuin lajista riippumatta, kun siellä on kuitenkin valtakunnan parhaat mittelejä toisiaan. Niin se karsintasysteemi on hyvä, että siellä ei niin kuin tavallaan puolikuntoiset sit pääse itse kisaan, mutta toisaalta se, niin kuin se mahdollistaa näille ihmisille sen, saa sen oman elämyksen ja oman kokemuksen siitä, mikä niille voi merkitä taas tosi paljon. Että just on sitten vaikka joku laidutusprojekti niin kuin kruunu. Sinne, että on ollut haave, katsonut lehdistä noita bikinikisaajia tai bodyfitnesskisaajia ja sitten haluaa olla. Ja sitten taas toisaalta mä tiedän myös, että tässäkin maassa on niinku muutamia oikeasti semmoisia kehonrakentajia, joiden olisi pitänyt kilpailla jo 10 vuotta sitten, mutta ne on aina miettinyt, että ei ole ihan vielä tarpeeksi lihasta. Joo. Ja tota, niin kumminkin todennäköisesti olisivat lähteneet Expostakin mitali kaulassa. Niin. Niin, tota, koska se, niin kuin, se, että miltä sä näytät lavalla ja miltä sä näytät salilla, no, niin joo, ne on aina kaksi eri asiaa.
ainakin pari kolme kaveria pysty heti niin kuin nimeämään, jolla on niin kuin periaatteessa on lihasten lähtöpaikat, malli, luusto, kaikki on niin kuin sillä tasolla, että varmasti kantsis käydä kokeilemassa, mutta kun he mittailee, että kun ei ole vielä hauvis 50 senttiä, niin ei viitti lähteä. Niin, tavallaan ehkä kehonrakennukseen toivoisi, että sinne lähettäisikin vähän helpommin. Vähän joo, pienemmällä kynnyksellä, niin. Se on totta. Mites sitten jos miettii internetin ja kisain näkökulmasta, just silloin kun sä vähän sivustit tuossa sitä, että kun tulee epäonnistumisia, niin se meininki voi välillä olla vähän karu sen jälkeen. Niin, mä oon sitä mieltä, että jos sä oot siellä huipulla, ja varsinkin jos sä itse lähet siinä ajatuksessa, että se blogi tuottaa sulle rahaa, niin silloinhan sä tietyllä tapaa heität itse siihen niin kuin, sitä niin, saa mitä tilaa. Niin, sä oot silloin niin kuin heittänyt itses, asettanut sinne raadeltavaksi. Joo. Ja kun sitten taas, jos sä teet sen niin, että sä pidät suus kiinni, etkä huutele, joo, käyt kisassa ja katsot mitä tapahtuu, niin tuskin sua hirveästi silloin edes raadellaan. Ei, joo. Niin. Mutta toki jos sä niin kun lähdet sillä, että mä oon seuraava sitä ja mä oon seuraava tätä ja isosti, niin kyllä sä tiedät, että sit jos se mahdollisuus annetaan, niin kyllähän se haukku purasee aika kovaa. Purasee se, joo. Se on totta, joo. Mutta se on tavallaan, niin kuin sanoit, se on sitten vähän ansaittu, että se, kun pitää olla valmis sitten ottaa vastaan se, että kun silloin jotain annahan silloin haettu, niin kun lietsotaan asioita, ja sitten jos ne ei menekään ihan putkeen, mutta on siinä mielessä pelottava. Kyllä mä itse viime syksynä pelkäsin myös tota puolta. Toki se oma pettymys olisi aina isoin, mikä sitten on. No, sehän on aina se urheilijan kaikista pettyneen. Ja sitten se, mitä mä aina sanon siinä kohtaa, kun mulla oli jossain kohtaa tiimissä niin kuin kymmeniä urheilijoita, ja totta kai heille tuli pettymyksiä. Joo. Niin sitten niin mä aina sanoin, että hei, se on ihan sama, mitä siellä pakkotoistolla tai Suomi 24 lukee tänään. Joo. Siellä ei viikon päästä lue enää mitään. Se on kumminkin sille urheilijalle se on aina isoin pettymys. Ja sitten oikeasti niin kuin ne isoimmat pettymykset oli kumminkin niille urheilijoille aina se, kun joutui jättää jonkun leikin kesken. Joo. Eli tavallaan aina kun sulla jää joku asia kesken, niin se on kaikista isoin juttu. Joo, joo. Eli se, että sulla jää dietti kesken, niin sä et tiedä, minkälaiseen kuntoon sä olisit päässyt, tai miten sulla olisikin käynyt siellä kisoissa. Joo. Tai toinen pahintahan on, jos joutuu lopettamaan urheiluuransa siihen, että tulee loukkaantuminen. Niin ne on semmoisia, että joku asia jää kesken, niin silloin sä et ikinä pääse niinku käymään niitä loppuun asti. Joo. Eli sä et ikinä saa ulosmitattua sitä sun omaa potentiaalia. Joo. Kukaan ei ikinä tule urheilija olemaan tyytyväinen omaan kuntoonsa ja kukaan niin kuin siinä hetkessä. Sitten sä voit 20 vuoden päästä katsoa kiikustuolissa, että tuollahan oltiin aika hyvässä kunnossa. Mutta silloin, jos sä katsot viikko kisojen jälkeen, niin sä katsot, että tuossa on nestettä polven alla nyt 3 milliä. Tiedätkö? Niin eihän se niin kuin ikinä ettu olemaan tyytyväinen. Ei. Mutta silti ne isoimmat pettymykset ei liittynyt siihen, että sä pääsit sinne kisoihin ja et menestynyt, vaan siihen, että joku jäi kesken. Joo. Koska tämähän on siitä hieno laji mun mielestä, että niin kun siihen päivään asti, kisapäivään asti, sä kilpailet vaan ittees vastaan. Ja sit vasta kisapäivänä sua verrataan ja mitataan muihin. Joo. Ja sit sä et lopulta itse pystyä siihen millään tapaa vaikuttaa. Mutta totta kai poseeraamisella ja näin päin pois. Voidaan lähteä saivartelemaan, mutta siis noin niin kun periaatteessa. Joo. Se on totta. Työ on tehty, kun sinne kävellään, niin sitten vaan niin kuin katsotaan, että kuka on tehnyt se homma parhaita. Niin, ja se, että Peter Villeniukselle olisi tullut viime syksynä 2 viikkoa ennen kisaa flunssa ja kuume, niin meillä olisi eri raskaan sarjan suomestari. Niin tavallaan et sä voi ikinä myöskään niin kuin miettiä sitä, että kuka on tulossa tai missä kunnossa se on, koska ei ikinä tiedä, mikä on tilanne. Se on totta. Ja voi että sitä paskamyrskyä saisi hävinnyt. Pelattiin semmoista tupla tai kuittia siinä, vaikka mä uskoin ikään vahvasti voittoon, mutta aina voi olla just tää sairastuminen semmoinen, ja se on ihan turha selitellä, että tuli oksennustauti. Jos on puoli vuotta hehkutettu kultamitalissa, niin että pikkasen riskillä, mutta meni niin kuin piti, ja kovat skapat ja hirveä jälkipolemikki tietenkin, mutta se on tämä internetin suola, että
ihmisillä on vapaus sanoa ja heillä on formaatit. Se on ihmiset, toi on siinä mielenkiintoista. Niin, jokainen pääsee tuomaan sen oman näkemyksensä siihen suosikin puolesta ja kilpailijaa vastaan ja sitten taas toisinpäin. Joo, ja sitten se, mikä mä itse nauttinut olla tässä mukana, kun on saanut matkustaa ja joo, saanut olla mukana erilaisissa, ei pelkästään niin kuin ulkomaan matkoissa, vaan muissa matkoissa. Joo. Nähnyt Peterin koko uran, nähnyt käytännössä Utin koko uran ja monen muun. Sitten tavallaan niin kuin semmoisia juttuja, kun sä tajuat, että nyt tää niin kuin meni. Joo. Tiedätkö sä, kun sä niin kuin ennen seuraavana päivänä on pro-kisa, ja sä 9:30 illalla siivoot vessaa mentulan oksennuksesta. Joo. Niin kyllähän sä tiedät, että se huominen pro-kisa on nyt mennyt. Niin, joo. Koska sä annat niin paljon tasotusta, että sä tiedät, että nyt ei olla kymppisakissa, vaikka olisi mikä. Joo. Mutta se, että kun sä tuut sieltä vessasta, niin sun pitää näyttää siltä, että me ollaan huomenna kymppisakissa. Joo. Koska sille urheilijalle ei saa tulla semmoista oloa. Ei, se on äärimmäisen tärkeä, että se niin polka, joka siinä on mukana, niin pystyy niin sitten varsinkin urheilun luonteesta vähän riippuen, mutta niin kuin kuitenkin niin ole. Älä voi olla, joo, siellä oikein niin kuin mestari puhuu. Jumalan kautta. Malli esimerkki siitä, miten niin kuin voi Herra Jumala olla vääristynyt kuva itsestä ja kirjailijasta ja ylipäätänsä mistään. Minä kuvan totaalinen romahtaminen ja kilpailuja. Täydellinen. Joo, kahta kuukautta ennen valiteltiin kuin nestettä kropassa. Siitä kun 3. viikkoa sama jatkuu salilla, niin siinä alkaa välillä vähän itselläkin usko menemään, että no sovitaan nyt niin, että siellä on neistä. Okei. Okay. Mutta mun mielestä meillä meni esimerkiksi Peterin kanssa meni se Espanjan reissu ihan älyttömän hyvin, koska mä olin koko ajan päissäni ja KP tai kiinnostanut, onko Peterillä nestettä vai ei, niin sen oli ihan turha murehtia meille. Mä olin aina tätä koko reissu, ja meni hommat, miten meni silloin, mutta se on joo, mä saatan ajoittanut olla näköjään vähän raskas sitten noissa tilanteissa. Joo, ja siitä on mihinkään muuttumaan seuraavalle tietille, koska panokset on ensi kerralla taas entistä kovemmat, että se ressin määrä toivottavasti ei samassa suhteessa kasva sulla, että sä oot oppinut tästä viime keisistä, että vain kilpailupäivä merkitsee mikään muu ennen sitä, että kisat käydään päivänä X ja se on ihan sama, oot sä 10-kiloinen siima vai mikä ennen kilpailua, kunhan sä oot lavalla kunnossa. Niin, mutta toihan on, tiedätkö mikä tässä nyt voidaan sanoa, että toi ei ole tämän internetin kautta muuttunut miksikään. No ei ole niin. Se on muuten joo, se on jo pysynyt. Sitä ei ole internet pystynyt muuttamaan. Ei. Siinä ei saliselfiä auta, kun vedetään poseerauspöksyt jalkaan. Ei, että ei auta, joo. Ja sehän siinä mun mielestä onkin tavallaan semmoinen, niin mitä vähän tuossa jo sivusin, niin on se, että et, niin kuin, tänä päivänä, ja itse asiassa mikäkin sivus, että tänä päivänä voi tulla semmoisia niin kuin salikovia ukkoja. Hmm. Eli tavallaan voi tulla joku, joka luo itsestään niin kuin internetissä etukäteen tähden ja näyttää oikeasti siltä, että eihän tota voi voittaa kukaan. Mutta sitten kun se menee siihen niin kuin niin sanotusti oikean mallisen ja oikeanlaisen kehorakentajan viereen, niin sitten se ei näytäkään enää miltään. Niin, tossako toi nyt on? Niin. Niin, hyvänä esimerkkinä. Joo. Niin, että tavallaan on luotu se. Ja muistan, en muista yhtään nimeä, mutta joku ruotsalainen todella pikkumies. Mä sillä oli pakko toistellekin joku avannut ketjun. Otti niitä selfieitä koko ajan, se oli ihan törkeän kovan näköinen. Se aivan niin kuin, ihan hullun kovan näköinen joka puolella, mutta tosi pieni koko 160 cm. Joku varmaan sisältä bongaukkoa se oli, mutta sitten se lavanäkymä olikin jotain ihan muuta. Ja sitten mun mielestä, niin en mä tiedä. Näyttää semmoista Lee Priestiltä, tiedätkö niin, mun mielestä mikä voi korjata, mutta ehkä Dennis James oli ekoja, joka teki sen niin kuin oikeasti isosti. Joo. Eli tavallaan Dennis teki sen, että sitä selkää ja sitä kuntoa kuvattiin siellä Taimaan auringossa ja se näytti niin kuin upealta ja rajulta. Mutta sitten kun se lensi sinne Amerikkaan kisoihin, niin ei se sitten ollutkaan enää ihan niin hurja. Kyllä. Mutta olihan se haippi ennen sitä niin kuin ihan älytön. Niin ja enkä sano tässä, että Dennis olisi ollut huono kaikilla kunnolla. Ei, kolmonen kohdalla parhaimmat palvelut, niin, kovin niin, antteri, mutta kuitenkin joo. Mutta toi internetti ja toi esille tuominen itsensä niin kuin tarjottimille heittäminen voi myös olla esimerkiksi Petterin kohdalla lisätä paineita ja lisätä myös tekemisen laatua ja drivea. Eli jos molempia kyllä niin, se huomasi. Niin, että jos sulla olisi mitään painetta kuin semmoista käytännön painetta, että nyt on sanottu, että mä voitan, mun on pakko voittaa, niin sä olisit yksin ilman mitään ulkopuolista odotusta
tai mitä, kuka ehdottas yhtään mitään, niin olisiko sun tekeminen ollut yhtä kovaa, vai olisiko sun rennompaa ja parempaa, vai mitä se, mutta moni voi saada siitä sen, että kun et mä lähden kisoihin, mä oon syksyllä, mä menen kisoihin, niin sitten alkaa siitä raportoimaan, niin ehkä se tekemisen laatukin voi olla se, että mun on pakko lunastaa nyt tämän sanomiseni jollakin tasolla. Mun täytyy silleen sanoa, että mä en nauttinut pätkän vertaa tosta, että se, mä en usko, että se paransi mun tekemisen laatua, vaan se loi ainoastaan lisäpaineita, mutta lajin kannalta ja sen kisatilanteen kannalta, koko ton dietin ja sen se haippi, mikä siinä oli, se oli hyvä asia, mutta kyllähän mä itse kasasin siitä niin kuin vaan tavallaan niitä, ikään kuin otin sieltä niitä negatiivisia asioita. Mm. Että sitten ehkä sen kisojen jälkeen, kun se oli onnistunut, osasi enemmän nauttia sitä kaikesta teknisistä kommenteista, mitä se oli positiivista. Et kun mä oon tosi semmoinen hermoheikko, tiedätkö, niin sitten jossain vaiheessa yritin välttää itseä, niin että mä en niin hirveästi lukiskaan niitä. Mutta kyllä se, mun kohdalla se oli kyllä, mä oon hirveän huono käsittelemään noita, niin kuin tavallaan sitä painetta, mikä itse asettaa, sitten jos vielä ulkopuolelta tulee lisää, niin mut mulla ei oikein ole semmoisia pelivälineitä hirveästi. Kyllä se varmaan alussa se kamera toi sulle pikkasen, etenkin sarjakohtaisesti. No sarja, joo, kyllä se täytyy sanoa, että se kameran läsnäolo reeneissä, niin, se tuo sinne aina 11-12. Ei se enää. 130 tehty, mutta joo, alussa varmaan toi sulle, että nyt se kamera kuvaa, nyt perkele tehdään, joo, että ehkä, ja liittyyhän suoraan internetin ja mediaan, että se internet julkaistaan ja olet esillä silloin, niin ehkä se vähän voi. Mutta monelle se voi olla niin, että se blogin pitäminen on sanomisen ja tekemisen lunastamista sitten lavalla loppupeleissä. Se voi sitten tukea sitä hommaa. Niin. Osalla myös, että niin kun sit mennään sinne kisoihin kunto mikä tahansa sen takia, että on luvattu mennä, mikä on taas, että on puoli vuotta hehkotettu blogissa ja sitten mennään sinne ja vajaana, et en tiedä. Mitä mieltä te olette ylipäätään fitness-bloggauksesta? Koska sehän on aika erikoista nykyään. Siinä mielessä, että se on niinku, löytyy niinku 20 000 samanlaista blogia. Ei välttämättä samanlaisen, mutta päällisellä puolella. Mulle ne näyttää samalta, kun mä en ole hirveästi, mä en jaksa lukea niitä. Mä oon hyvin harvoin semmosia, niinku, joskus jaksan Killen blogia luen välillä ja Utin. Mutta siinäpä ne oikeastaan onkin. Et mä en, mulle se enemmänkin tuntuu, että sieltä on tulva, niinku, varsinkin sit puhutaan niin naisblokkaajista, niin ne on jotenkin hirveän geneerisiä kaikki. Miksi se on nykyään niin, että ekana perustaa blogi, sitten ostaa salikortti? Niin. Käytännössä se näyttää siltä. Mutta mä ainakin itse henkilökohtaisesti pidän sitä helvetin hyvänä juttuna ylipäätänsä lajille, että ihmiset tekee, koska suuri osa kuitenkin lopettaa aika nopeta sen tekemisen, niin sitten sitä volyymiä pitää olla, että siellä tapahtuu kuitenkin koko ajan. Että ei ole Utin ja Nyssanan kaltaisia ihmisiä, jotka tekee sitä blogia 10 vuotta edelleen hyvällä yhtä hyvällä drivilla. Monilla se on sitä, että aloitetaan, se hiipuu aika nopeeta. En mä niin voi pitää sitä huonona asiana. Päinvastoin sehän on niin hyvä juttu. Ja sitten taas se, että sun aina pitäisi olla sellaisia blogeja, johon sä voit samaistua. Ja jos sä luet pelkkiä pro-urheilijoiden tai niiden blogeja, jotka on tehnyt sitä 10 vuotta, niin siihen voi olla hiukkasen hankala samaistua. Niin ehkä on parempi, että siinä on niin monen tasosta blokkaa. Joo. Ja sitten mun mielestä niin kun yksi, mikä on mielenkiintoista, on se, että niin kun, ja varmasti ihan vaan johtuu siitä, että miten tämä elämä meillä menee, on se, että niin kun naisillahan se ura on yleensä näissä lajeissa aika paljon lyhyempi. Joo. Eli jos me ajatellaan miehiä, niin siellä on useita kilpailijoita, joilla se ura on 10-15 vuotta. Joo. Ja sitten taas niin kun naisissa, jos me ruvetaan miettimään urheilijoita, jotka on ollut 2000-luvun alussa, niin Minna Pajulahti ja sitten pitkä miettimistauko. Niin, tavallaan se, että niin kuin se vaan menee eri tavalla. Joo. Ja siellä on meillä totta kai huippunaiskilpailijoita, hyviä naiskilpailijoita, jotka on kilpailu pitkään, mutta ne ei välttämättä ole sitten taas niitä, jotka pitää itsestään kaikista eniten ääntä. Joo. Mutta kyllä mä näen, että niitä blogeja pitää olla eri tasoisia, jotta meillä on jotain, mihin samaistua. Mm. Ja kyllä mä ymmärrän hyvin, että ei Peetteri lue niitä, en mä ymmärtä sitä, että mitä sä siitä saat. Niin. Mutta mä ymmärrän sen, että minkä takia jonkun puoli vuotta tai vuoden tai yhdet kisat käyneen henkilön blogia luetaan paljon. Ja varsinkin, jos ne kirjoitetaan hyvin ja niissä on hyviä kuvia ja muuta vastaavaa, niin niistähän vaan saa juttuja. Se ei välttämättä eroa sitten, jos miettii jotain, olen ymmärtänyt, näin voi olla, että puhuja potaskaa, mutta joku muotimaailma. Mm. Ne on siellä muodin ammattilaisia, jotka varmaan kertoo blogia, mutta mä ymmärrän, että muotiblogeja on sitten niin triplaten näihin fitnessblogeihin verrattuna. Ne on ihan normaali todennäköisesti naisia, jotka pitää, jotka on vaan kiinnostunut ostella releitä kaupasta ja seurata muotia, ja sitten ne avaa blogin.
missä niillä on jotain muotiin liittyvää. Mm. Että tavallaan se menee ihan samalla lailla, että tuskin ne muodin ammattilaiset siitä tykkää kyttyrää, että normaali muodista kiinnostunut päinvastoin se voi olla rikastuttaa sitä, ei, sehän on osa sitä koko alaa ja niin kuin niin. Saada sitä ihmisten tietoisuuteen ylipäätään, että on kiinnostuneita. Kyllä. Ja kyllähän toi niin kuin internet, miten se on sen boomin luonut ja just tämä blokkaus kaikki tämmöinen, niin siinä on se hyvä puoli, että onneksi liikuttaa ihmisiä. Siis puhun niin kuin ihan fyysisesti. Joo. Että kun tuo innostus on tarttunut niin kuin niihin normaali perheäiteihin ja kun se saa itsensä kuntoon, se reppii väkisin se ukon sieltä, tiedätkö, kun se on jostain blogista tai jostain saanut innostuksen, jostainhan se on tullut, on se sitten vaikka kattunut Jutta Superdiettejä tai mitä niin, hyvässä niin kuin telkkarista, mutta jostainhan se on tullut. Ja sitten tavallaan se on vähän sama kuin crossfitti, mä en voi ymmärtää sitä koko konseptia millään tasolla, mutta se mikä siinä on positiivista on se, että se liikuttaa ihmisiä. Kyllä. Niin samoin tämä fitnessmaailma on, miten se on netin kautta levinnyt, se koskettaa semmoisia ihmisiä, jotka aikaisemmin ei voi varmaan sanotaan 5-6 vuotta sitten kuvitellakaan, että ne olisi kiinnostunut tämmöisestä. Sitten jos miettii sellaiset ruskettuneet ihmiset lavalla, niin se perheäitit hyi. Niin nykyään yhtäkkiä saattaa ollakin silleen, että on aika jees juttu ja ne kiinnostuu siitä, että lähtee reenaamaan. Ja mun mielestä ne on niinku sitten taas, niinku, kun itse on ollut tässä suht pitkään, joo, niin on tavallaan nähnyt erilaisia kaaria, miten tämä homma on mennyt. Anteeksi umppu, mutta voin ottaa niinku umpun tässä esimerkiksi, on se, että kun muistelisin näin, että kun Pajulahden Minna teki umpulle ensimmäisen treeniohjelman, joo, niin umppu piirsi siihen treeniohjelmaan semmoisen kartan, jonka mukaan se niin kuin osas löysi itsensä sinne takareisikoneelle ja näin päin pois, koska ei umpulla ollut mitään niin kuin taustatietoa, joo, joo, tai joo, muuta niin kuin tohon treenaamiseen, joo, koska hänen aikaisempi lajinsa oli joku muu. Niin. Ja tänä päivänä upeata on se, että umpun blogilla on niin paljon lukijoita kuin joo, on, ja hän liikuttaa ihmisiä. Mm. Mutta sitten tuossa vaan tulee se kääntöpuoli sit toista, että se kirjoittaa pitäisi hiffata se, että jos sulla on paljon lukijoita. Joo, se kirjoittaa käyttää väärin sitä. Niin, jolloin se kirjoittaa vastuun niistä asioista myös, että mitä sä sinne blogiin syljät. Mm. Että jos siellä viikossa käy vaikka 6000 lukijaa tai 8000 lukijaa, niin siellä on niistä 8000 voi tosi moni olla semmoinen, mitkä imee niitä juttuja vähän pureskelematta, mitä sinne on kirjoitettu. Ja mun mielestä ikävä kyllä tota näkee mun mielestä jonkun verran, että sinne vähän vastuuttomasti heitellään niitä asioita. Joo, helposti niin kuin se oma ajatus, minkä sä oot saanut, niin sä kirjoitat sen sinne nopeasti ilman, että sä mietit, että onko siinä mitään niin tieteellistä tai muuta, joo, totuuspohjaa jollain väittämällä, mikä sulle tulee. Että ehkä ne semmoisessa kohtaa on, mutta onneksi mä oon kyllä sitä mieltä, että toi sukupolvi, joka nyt on internetin kanssa kasvanut, niin niillä on aika vahva se lähdekritiikki. No joo. Koska silloin, kun me oltiin 15-16-vuotiaita, niin eihän me oltu kuultu edes mistään lähdekritiikistä. Niin. Koska me elettiin jossain DDR-Suomessa, jossa Helsingin Sanomat oli totta. Niin, just näin. Niin, onhan tämä sillä lailla niin muuttunut muutenkin ihmisten lähtökohta siihen, että mitä ne lukee, mitä ne näkee. Niin, ja toihan se internetin hyvä huono internet myös toisaalta tuoton lähdekritiikin, kun se on sitä niin kuin disinformaatiota ja misinformaatiota, mutta sitten hyvin nopeasti myös löydät sieltä sen kääntö, siis sen niin kuin tavallaan vastakkaisen puolen sieltä. Niin, niin jonka jälkeen sun pitää miettiä, että kumpi niistä on sitten se. Niin, mutta ainakin se saa kyseenalaista asioita silloin. Mutta onhan tämä niinku tuonut tosi hienoja persoonia ja tosi hienoja niinku tarinoita tämän internetin ja netin kautta, että jos ajattelee niinku Uttia, kenen kanssa on saanut niinku touhuta siitä lähtien, kun hän tuli Fastille, Jaakkolan Kaisa, niin tavallaan minkälaisen uran Kaisa on luonut sitä kautta, tai mitä niin kuin TV plus verkkovalmennus on tehnyt Jutalle tai Pullille, tai mikä tekee tänä päivänä työkseen. Että onhan nämä tämmöisiä, niin kuin, mun mielestä nämä on niin kuin upeita tarinoita, ja mä toivon, että tulevaisuudessa tämä kehitys olisi niin kuin jossain määrin samanlaista, että tämmöisiä erilaisia tarinoita voi syntyä. Ja kaikista mielenkiintoisin tähän on tavallaan miettiä sitä, että mitä tämä internet on 5 vuoden päästä. Niin. Et niin kuin, se olisi aika rahanarvoinen tieto. Olisi muutaman roposen heittää likoon siihen, että osaisi sen näkisi. Joo, ollaanko me hepotettu tässä tuntireipas jo? Varmaan olikin. Sittenhän me ruvetaan pistämään hommaa pakettiin, kun on käyty koko internetti nyt jo kahlatun läpi.
Jos tapaat se, mulla on nälkä. Mullakin on hirveän nälkä. Mun mielestä on parasta on niin kuin tähän loppuun on päättää se, että tota noin, ei nyt mainita nimiä, mutta kysyin eräältä henkilöltä viime syksynä, että mitä tarkoittaa www. Ja hän oli nuorempaa sukupolvea eikä osannut siihen vastata. Eli tavallaan se, että ollaan me aika pitkälle tultu siitä, että tota noin, www. On jotain, mutta kukaan ei edes tiedä mitä se on. Jos ei muuta, niin 90 lukuisi ainakin. Kyllä. Niin. HTTPS on nykyaika. Ja tähän on hyvä lopettaa. Kiitoksia Ollille. Kiitos. Ja tota, tsekakaa Fitfarmin sivut, Fastin sivut ja luonnollisesti pakkotoistoa. Ja käykää katsomassa sieltä Petterin ketjusta, jos mä löydän tämän pakkotoisto openin. Tota, Sarviluoman aikana on ensimmäisen openin voittajan kuvia koneelta, niin mä pistän ne sinne. Ja googlettakaa, mitä www. Tarkoittaa. Kyllä. Kiitos ja näkemiin. Kiitos. Moi.